Mataan niin. No toimiko se niin kuin ajattelit, että se toimisi? Kyllä, suurin piirtein joo. Joo. Ei ollut joo. No, katsotaanpas ihan järeessä tää vaikka. Koiran toimintakyky kautta testin. Se oli hyvä. Se toimi joka paikassa. Ei jättänyt mitään tekemättä. Tuossa seinällä, missä sen piti itseään puolustaa, nähdään sen koiran terävyyttä, sen aggressioalueen käyttöä, miten se sitä puolta sieltä ottaa käyttöönsä, ja kyllä se ottaa. Se otti ihan kohtuullisesti, eli parhaan arvosanan sai siitä. Ja täällä on muutenkin niin toi puolustus toisena, missä aggressioaluetta käytetään, kun puolustetaan laumaa. Se oli myöskin paras mahdollinen, +3 kohtuullinen hillitty. Eli tällä koiralla on kaikkia ominaisuuksia paljon, sillä on myös tämä aggressioalue vahvasti käytettävissään tarpeen mukaan. Koiran taisteluhalu, se koiran moottori, miten se niin kun pystyy käyttämään itseään ja ominaisuuksiaan. Tätä taisteluhalua se tarvitsee justiinsa silloin, kun tulee joku vaikea paikka ja pitää tehdä se homma kunnolla, niin sieltä se saa sitä potkua, ja se on sillä suuri. Se on paras arvosana tällä meidän asteikolla. Sitten koiran hermot. Sillä pikkusen nuo hermot vuotaa. Se ei mene miinuksille, se pysyy kasassa oikein hyvin, mutta hieman rauhaton kuvaa oikeastaan sitä, että se välillä kuormittuu aika laillakin. Ja itse asiassa se näkyy nyt sitten tuossa laukauksissakin, että kun sehän meni niin kuin paukkuärtyiseksi. Sillä on tää aggressioalue vahva, ja kun se tuossa on jonkin verran jo kuormittunut, niin siltä puoleltapa se purki sitä sitten ja kohdisti sen ärtyisyytenä niitä laukauksia kohti. Mutta +1 on hermot, siis plussan puolella. Koiran temperamentti, vilkkausaste, meidän mielestä se on puhtaa vilkas, paras mahdollinen, että on oikea-aikaisesti, oikeasuuntaisesti joka asiassa. Koiran kovuus, pehmeys. Ainoa missä me vähän pehmeyttä nähtiin oli haalarilla, kun se eka kerran sitä ohi kulki. Silloin se ei suoraan mennyt sitä haistelemaan, mutta kaikki muuta se meni omatoimisesti tutkimaan. Tästä huolimatta se saavi kohtuullisen kovan maininnan, koska missä se ei niijailu meille. Se on +3. Ja sitten luokse päästävyyskin on +3. Hyvän tahtoinen luokse päästävä avoin. Tää on hyvin avoin ja rehellinen koira toiminnoissaan. Ja laukauksesta maininta paukku ärtyisä. Ja näin ollen nämä ruksit kertoo, että koiralla on kaikkia ominaisuuksia paljon. Se saattaa olla paljon meidän parhaita arvosanoja. Ainoastaan toi hermot ja sitten toi laukaukset ei ole parhaassa mahdollisessa paikassa. Ja silloin tää lomake myös pisteyttää asian, ja näitä on 215 plussapistettä. Sulla on siinä koira, jolla on voimakkaasti ominaisuuksia. Joo. Kiitos paljon. Kiitos. Kiitos. Ei huomannut, että